Moi Marroni, mä pelaan Minecraftiin. Jos mä vastaan alat, niin mä seuraan kahtiin. Tykkä kommentoi ja tilaa, niin oot kova äijä. Ja joten joka rimmaa. Sunnuntai aamua vaan sullekin. No niin, tervetuloa taas. Mun nimi on Roni ja tällä kertaa mä ajattelin pelata tällaista pelimuotoa kuin Flag Capture, jonka IP löytyy tuolta sivulta, mikä se nyt onkaan. Oh, hukkosta. No tuota, minecraftpvp.comista. Tässä ilmeisesti pitää päälle joku lippu vihollista joukkueita, jotka on tietenkin punaisia. Mutta en oikein ole löytänyt täältä koskaan mitään. Tässä on punaisten linna. Ootas, mä en ole ennen ollut tällaisessa mapissa, että... Tarkoitus on kuitenkin... No niin, nyt on jollain viholla meidän lippu. Tässä on eri kittejä. Jos pystyy valita. Voi vitsi. Nyt on vaan. Se mulle pärjää, kun se kattoo ihan minne sattuu. Joku yrittää ampua jouskarilla, mutta epäonnistuu siinä. No, kauan tää kestää. Aivan eri suunnassa. Noni. Kiitos yksi. Yeah. Pihvistä saa helttiä sitten lisää. Oh snack. Miten se voi noin kaukaa löydä? Au. Nyt on mennyt pakko, Yellow. Se on hyvin hittaa. Au. No niin. No, kokeillaan uudelleen. Mitä ne näin lähellä on? Siitä saat pelle. Alatko haksit päässä ole, kun ne iskee noin monta entiä samaan aikaan. 200 enteen 00 tai joku tommonen. Palantolla voi olla vielä helttejä jäljellä. Milloin sä delaat? Noni. Sitten mennään heti seuraavaan kimppuun. Hyökkäykseen! Tulipa huono mappi. Katsotaas toi. Nyt joku tulee paasti takaa. Au. Nyt tiputti aika paasti. Nyt on pakko syödä peltit täyteen. 301 kierretään täältä. Sairaan hyvin. No niin, tää kompassi näytti jotain tietoa, että seurataan sitä. Voisi laittaa tota vähän pienemmälle. Suuri... niin me ollaan laitettu päälle ton 3D-systeemi. No niin, nyt on hyvä. Käydään katsoa mihin tää kompassi vie. Jos joku tietää, että mitä tässä pitää tehdä, niin kertokaa ihmeessä. Missä ihmeessä tuolla joku äijä? No, ei mitään väliä. Tässä on siis kaiken maailman erilaisia kittejä. Mä voin näyttää kautta kiittää. En tiedä. Ainakin joku Archer ja sitten joku Heavy ja sitten Medic tai jotain tollasia. Mä käytin jotain, taitaa olla heavy just mitä mä käytän aina. No niin, nyt tulee jotain vihaisia tyyppejä. Kierretään jostain kaukaa. Tänne ylös ilmeisesti. Seuraako joku mua? Ei. Onks tossa joku? Sä oot mun. Ainakin joo itseis. Siitä sait, sitkin vetää ylöspäin. Mohaa. Ui! Heavy ukkeli. Minne sä juokset, Nobi?
Jos sais tiputettu se tonne alas, niin olisi... Noi. Hei, täällä on lippu. Miks mä saa otettu sitä? Nyt kaikki tulee tänne. Lol. Miks mä en saa tota? Miten tää otetaan? Ah, tätä pitää jotenkin... Ei, mä hakkasin taas. No. How do you take that? No niin, nyt mä kuolen sulle. No niin, sit täällä on joku archerkin. Vitsi, mä oon taitava. Okei, en oo. Takaisin ylöspäin, takaisin ylöspäin. Joku vois kyllä kertoa, että miten toi lippu otetaan tosta noin. No niin, nyt mä oon kyllä niin kuollut. Mennään pakoon. Kuoleminen oli näin, niin kuka sä tappoo. No niin, ei uudestaan vaan. Kerta taas. How do you take a flag? Lukiskohan tässä? Read the red text presented to your login. Cap by putting the enemy's flag with your own teams. Own teams what? Ah, pitää jotenkin niinku oma lippu laittaa vihollisten lippuun. Ilmeisesti. No käydään hakemaan. Se on ilmeisesti tuolla katolla. Koita osuu vaan nyppä. Okei. Vähempikin osuminen riittäis. Push for minecart. No ei tapahtunut mitään. Nyt meitä kusetettiin. Ja ylöspäin. Täällä jotain... No niin, älä säkään meidän äijien kimppuun. Ottaako jollain kivimiekalakkaa? Mutta kun noissa toi knockback. Se ei sosu, vaikka mä menen pikkasen sivuttaen. Toi on kyllä ihan kuollut kaveri. Yllätetään täältä. Siitä sait. No niin, tuo on toinen. No sehän on tarkka ampua. Katso, kerran vähänkin osuu, niin mä lennän tälleen. Nyt taitaa olla jonkinnäköistä lagia ilmassa. Eiku. Jotkut tässä voittaa jotain. Mitä ihmettä tapahtuu? Why won't you die? Hetkonen, onks mä punainen? En oo. Voisinko mä hakkaa sua? En. Server closed. Mä tosiaan käykää sivulla minecrafttv.com ja jos tiedätte miten tota pelataan, niin kertokaa tosiaan, nimittäin toi vaikuttaa tosi hauskalta. Mun nimi on Roni, muistakaa tykätä, tilata, kommentoida ja me näemme taas. Lolo.